Joo, hyvät kirjamessuväki. Meillä on tässä kohta alkamassa, tai itse asiassa alkaa juuri nyt, keskustelu rauhantutkimuksen veteraanin Vilho Harlen kanssa. Hän kirjoitti jo 90-luvun taitteessa kirjan Hyvä, paha, ystävä, vihollinen, josta on tullut ajankohtaisuutensa vuoksi nyt uusinta painos. Sitä saa tuosta Rosebudin kirjapisteestä ja varmaan muualtakin. Mutta että meidän keskustelumme aihe lähtee kulkemaan juuri tästä hyvän ja pahan välisestä asetelmasta, viholliskuvista ja ennen kaikkea tietysti rauhan näkökulmasta ja siitä, että miten sitä voidaan diplomatian ja sopimisen keinoin edistää. Vilho Harle toimi pitkään Tampereen rauhantutkimuksessa ja siellä olevassa laitoksessa. Minä olen Ydinlehden päätoimittaja Arja Alho ja olen kovin vaikuttunut tästä kirjasta. Ja nyt mun ensimmäinen kysymykseni on se, että millä mielellä katselet nyt maailmaa ja päivittäisiä uutisia, kun kirja, jonka teit silloin 1991, oli vähän niin kuin toiveikkaammassa tilanteessa. Silloinhan tavallaan se kylmä sota, mutta sen jälkeen alkanut liennytys sitten johti siihen, että Berliinin muuri murtui ja se semmoinen pitkään vaikuttanut vastakkainasettelun aika oli ohi ja uskottiin, että Eurooppa on vapaa hakemaan omaa paikkaansa globaalissa yhteistyössä. Eli siis millä mielellä katselet tänään sitä, mitä kirjoitit silloin? No kyllähän ero näiden ajankohtien välillä on todella suuri. Silloin 1991 ensimmäisen painoksen aikoina me elettiin Euroopan mahtavaa poliittista murrosta ja muutenkin myönteistä kehitystä kansainvälisissä suhteissa. Minä tein sen kirjan lähinnä identiteettipolitiikan tutkimuksena. Se identiteettikysymys niihin aikoihin alkoi pikkuhiljaa tulla niin kuin esille ja minä keksin sitten siihen identiteettitutkimukseen vai oman säväyksen. Eli halusin kiinnittää huomiota tähän erityistapaukseen, jossa erotellaan nimenomaan hyvää ja pahaa toisistaan. Silloin kohteena on vihollinen, ei niinkään viholliskuva, vaan vihollinen. No silloin se oli rehellisesti sanottuna tällaista eurooppalaisten kulttuuriälykköjen keskustelua, johon minä käytännössä osallistuin. Ja siinä haluttiin kuitenkin varoittaa siitä, että tällainen myönteinen tilanne saattaa muuttua, koska paluu tähän viholliseen ja hyvän ja pahan erotteluun ja viholliseen on niin helppo. Ja niinhän tosiaan alkoi tapahtuakin, mutta hitaalla rytmillä. Nyt tämän hetken maailmassa me elämme oikeastaan sitä hyvän ja pahan taisteluaikaa, jonka minä olin hahmottanut ihan puhtaasti, sanotaan teoreettisena ja aatehistoriallisena kysymyksenä. Aloitin muinaisen Iranin Zarathustrasta ja juutalaisuuden varhaiskristillisyyden ajoista, antiikin Kreikasta, jossa jo tehtiin erottelua sitten tämän demokratian ja diktatuurin välillä. Ja katsoin vaan, että ahaa, tämähän on mielenkiintoinen asia noin kuin kaiken kaikkiaan. Ja jatkoin sitten nykypäivään, mutta teoreettisena enemmänkin tällaisena, että tässä on kiinnostava ilmiö. Nyt tällä hetkellä on suorastaan vaikeaa elää tässä maailmassa, jossa niin kuin tätä kamppailua käydään konkreettisesti ja hyvin väkivaltaisesti. Tunnelmat on ihan erilaiset. Ja tähän tunnelmaan minä nyt tämän toisen painoksen olen sitten, sanotaan, kärjistänyt sillä tavalla, että olen sitten luopunut oikeastaan kokonaan tästä identiteettihommasta ja viholliskuvaa keskustelusta. Nimittäin
silloin kun käydään konkreettista sotaa ja konkreettista taistelua, niin siellä vastapuolella ei todellakaan ole viholliskuvaa, vaan viholliseksi koettu paha toimija, joka uhkaa meidän elämää ja turvallisuutta ja meidän arvoja. Se on ihan eri asia kuin puhua viholliskuvista. Vihollinen on siinä mielessä valitettavan totta, mutta samalla kun se on totta, se on myös retoriikkaa. Minua kiinnostaa tässä toisessa kirjassa nimenomaan tämä hyvä ja paha retoriikka ja sen liittyminen tähän sotilaalliseen väkivaltaan. Eli minä näin tämän ilmiön poliittisena kysymyksenä, politiikan tekovälineenä. Viholliskuvat ovat vähän muuta tässäkin mielessä. Kyllä viholliskuviakin toki politiikassa käytetään, mutta hyvä ja paha retoriikka on kyllä ylivoimainen silloin, kun sen käyttö osoittautuu poliittisesti hyödylliseksi. Ja valitettavan usein se osoittautuu. Se on tapa mobilisoida ihmisiä tähän sanotaan väkivallan maailmaan. En voinut aikoinaan kuvitella, että tällaisen voisi nähdä ihan tällaisena elävänä todellisena ilmiönä. Eli sanotaan, minulle asiat olivat teoriaa, nyt ne ovat silmin nähden havaittavaa valitettavaa käytäntöä. Joo, korostat kovasti juuri sitä, että tämä hyvän ja pahan välisessä taistelussa kysymys on nimenomaan tavallaan poliittisesta tarkoituksenmukaisuudesta tai valinnasta jopa. No, hyvän ja pahan välinen taistelu on tietysti myöskin asia, joka näkyy hyvin voimakkaasti muussakin kulttuurissa, aina saduista alkaen ja vaikka viihdeteollisuudessa. Jos miettii elokuvia, niin kyllä kai niiden melkein jokaiseen on leivottu sisään se hyvän ja pahan välisen taistelun draama, mutta mitkä sun mielestä on, kun vaikka sanoit, että olet luopunut nyt tästä identiteettipoliittisesta ikään kuin tarkastelukulmasta, niin mistä kumpuaa tämä tarve nähdä ja määritellä tilannetta hyvän ja pahan välisen taistelun kautta? Se kuvat tuossa kirjassa kyllä aika paljon just tätä uskontojen merkitystä, mutta ei se varmaan ole ainoa. Kyllä uskonnoilla on tässä ajattelussa tietysti erittäin suuri vaikutus. Ja itse asiassahan minä puhun uskonnosta nimenomaan tällaisena poliittisena uskontona, niin, poliittisen teologian näkökulmasta. Ja poliittisessa teologiassahan pyritään väittämään, että aikaisempi uskonnollinen sanasto on vain muuttunut maalliseksi. Me puhutaan edelleen samoista asetelmista maallisin termein. Jos ennen puhuttiin hyvästä hengestä ja pahasta hengestä, niin kuin zarathustralaisuudessa, tai juutalaisuudesta Jumalan ja saatanan vastakohtaisuudesta, niin kyllä jo antiikin kreikan aikana sitten osattiin myös tämä maallinen sanasto. Demosthenes, suuri puhuja, argumentoi Atenan demokratian puolesta, ja hänen vastinparinsa oli tietysti Makedonian edustama diktatuuri. Demokratian ja diktatuurin välillä ei Demosthenen mielestä voinut tehdä mitään pysyvää rauhaa, eikä lyhyempääkään rauhaa. Näillä on tämmöinen pitkä traditio jostain syystä, mutta minä en niinkään näistä tällaisena psykologisena tarpeena, vaan minä näin sen poliittisena keinona. Se asetelma toimii poliittisena retoriikana niin hyvin, että se nostetaan esiin aina, kun tilanne sitä vaatii. Se ei tarkoita sitä, että matkittaisi jotain aikaisempaa. Jokainen tilanne on uusi. Ja tässä uudessa tilanteessa vaan näyttää olevan niin, että hyvä ja paha retoriikka astuu esiin ja sitä käytetään. Ja sen seurauksena sitten, kun on näitä eturistiriitoja, sotia, eturistiriitoihin ja sotiin liittyviä kielteisiä asenteita,
niin käy sillä tavalla, että tämä retoriikka, hyvä ja paha retoriikka, alkaa hallita koko tätä kuviota. Ja me kuvitellaan sitten, että ahaa, tämähän on todellakin hyvä ja pahan taistelu, ja tuo toinen osapuoli edustaa pelkkää pahaa, joka on tuhottava ja jonka kanssa ei missään tapauksessa voi tehdä mitään kompromissia, koska Jumalan edustajanahan me ei tietysti voida saatanan kanssa suostua mihinkään kompromissiin, koska Jumalakaan ei siihen suostu. Mutta minusta tämän retoriikan niin kuin, ikävin seuraus on se, että tämä kiistää todellisten eturistiriitojen olemassaolon. Arkikielessähän konflikteista puhutaan silloin, kun käydään sotia, mutta oikeastihan konflikti sanana tarkoittaa eturistiriitaa. Ja tätä eturistiriitaa voidaan pyrkiä ratkaisemaan joko väkivaltaisesti, eli sodan avulla, tai rauhanomaisesti, eli neuvottelujen avulla. Kaltung aikoinaan puhui konfliktispiraalista, jossa oli tämä eturistiriita, konfliktikäyttäytyminen ja konfliktiasenteet. Ja nämä vahvistavat tietysti toisiaan, mistä tämä spiraali lähteekään liikkeelle. Mutta siinä ajattelussa vielä kuitenkin, niin kuin Kaltungin kaaviossa, niin muistutettiin siitä, että konflikti on eturistiriita. Meidän pitäisi miettiä se, että sosiaalisessa elämässä ihmisten välillä, ryhmien välillä ja valtioiden välillä on välttämättä eturistiriitoja, koska me elämme niukkuuden maailmassa. Eturistiriidat ovat olemassa oleva luonnollinen asia, jota ei voida välttää. Ja jos me ajatellaan jotain, sanotaan vaikka Ukrainan sotaa pelkästään tällaisena hyvän ja pahan taisteluna, niin kukaan ei mieti, mitä eturistiriitaa sen kahinan taustalla on. Ja tähän väittäisin, että vaikka se sota loppuisi tänä päivänä, niin edessä olisivat ne samat eturistiriidat, jotka olivat ennen sotaa. Nyt vaan kymmeniä kertoja, satoja kertoja, tuhansia kertoja pahempina, kun ne silloin aikoinaan olivat. Eli ne, jotka ajattelevat, että sota loppuu siihen, jos Venäjä vetäytyy ja lopettaa sotimisen tai häviää totaalisesti. Kyllähän periaatteessa sota niin voisi loppua, mutta eturistiriidat olisivat edelleen pöydällä. Ja jouduttaisiin edelleen miettimään, miten ne saataisiin hoidettua. Pahimmassa tapauksessa siellä sodan jälkeen on melko mittava kansanmurha, johon kannattaa ehkä jo etukäteen varautua. Ja sekin mahdollisuus on nimittäin olemassa, että tämä rauhan tulos ei välttämättä ole rauha, vaan uusi sota. Ja jos joku ajattelee, että Venäjän tuhoaminen johtaisi rauhaan, niin kannattaisi muistaa, mitä ensimmäisen maailmansodan jälkeen tehtiin. Tehtiin Versain sopimus, jolla jotkut ajattelivat, että Saksa pidetään ikuisia aikoja pois sotanäyttämöltä. Se onnistui vain 20 vuotta. Venäjällä varmasti kestää pidempään, mutta ikävä kyllä. Näillä hävinneillä on monesti tapana palata uudelleen näyttämölle entistä pahempina. Eli kannattaisi kiinnittää huomiota näihin eturistiriitoihin ja niiden ratkaisemisen mahdollisuuteen. Ja siinä kyllä näen, että rauhantutkimuksen tehtävä tulisi olla ei niinkään tällainen päivittäinen sotien seuranta ja militarisoinnin ylistys, vaan nimenomaan miettiminen, että mitkä eturistiriidat ovat missäkin olemassa, seurata niitä ja esittää niihin rauhanomaisia ratkaisuja. Tämä, mitä kuvasit tuosta hyvän ja pahan välisestä taistelusta, niin sehän nyt oli melkein kuin sitaatti päivän lehtikirjoittelusta ja uutisoinnista. Ja nyt korostat kuitenkin sitä, että olennaista
on sitten tämä eturistiriidan niin kuin ymmärtäminen ja niiden sovittelu diplomatian sopimisen tai minkä tahansa rauhanomaisin keinoin tai sitten näin väkivalloin, niin kuin nyt tapahtuu. Onko niin, että tällaisella pahan ja hyvän taisteluun vetoamisella haetaan kannatusta? Ainakin viihdeteollisuudessa haetaan katsojia, lukijoita, elokuvateattereissa kävijöitä. Onko tämä politiikassa vaarallista, että meillä käytetään tätä ehkä myöskin tämmöisessä vallantavoittelun näkökulmassa rauhantutkijan mielestä? Joo, nyt sattuu olemaan niin, että minä aloitin opiskelun Tampereen yliopistossa tavoitteena opiskella nimenomaan kirjallisuutta ja pääsin siinä niin pitkälle, että minulla on yleisestä kirjallisuudesta, maailmankirjallisuudesta, eli vanhalla kielellä sanottuna estetiikasta, niin kaikki muut opinnot, gradu jäi tekemättä. Gradu piti tehdä dekkareista ja niistä murhatavoista, joita dekkareissa esiintyy, mutta oli sitten jo niin kuin sen verran yhteiskuntatieteilijä ja niin pitkällä, niin se jäi sitten tekemättä, mutta tästä sen verran minulla kuitenkin on tätä kirjallisuustaustaa, tiedän hyvin kirjallisuudessa ja muussakin taiteessa tämän tematiikan keskeisen merkityksen. Kun Googlesta katsoin tätä toista painosta valmistellessa, kuinka paljon hyvää ja pahasta oli tehty tutkimusta, niin Google avoinhaku tuotti 1,5 miljoonaa tutkimustapausta. Ja niistä valtaosa tietysti on nimenomaan kirjallisuuteen ja taiteeseen liittyvää. Ja minun on kyllä tunnustettava, että englanninkielinen tuotanto on jonkin verran saattanut innostaa myös näitä kirjallisuus- ja taidetutkijoita. Olen syyllinen jonkin verran myös siihen, mutta se on minusta kovasti eri asia. Tämä poliittinen maailma on ihan toista. Sanotaan mitään kirjallisuutta tai elokuvaa on oikeastaan melko vaikea niin kuin tehdä ilman tätä hyvää ja pahaa asetelmaa. Se on vähän niin kuin tämä rakkaustematiikka, että jos ne puuttuvat, niin sen jälkeen elokuva tai kirja ei ole yhtään mitään, mutta se on sitä, sanottaisiko, kulttuurileikkimaailmaa, jossa nyt en niin kuin suurimpia vaaroja kuitenkaan näe. Tämä poliittinen maailma raa'an väkivallan ja nimenomaan poliittisen kannatuspyrkimyksen vuoksi on se maailma, josta minä olen huolestunut oikeasti. Ja totta kai puhuja aina sitä retoriikkaa käyttäessä ajattelee, että se lisää kannatusta, pitää kannatusta yllä tai ainakin estää kannatuksen vähentymisen. Mutta tietysti kun yksi ominaisuus tässä mun tutkimustoiminnassa ja kirjassakin on tietysti se, että tämä retoriikan tutkimusote niin kuin kovasti korostuu. Minä harrastan sitä kyllä melko suoraviivaisesti, että Suomessahan se on Jyväskylän yliopiston valtio-opin keskeistä tematiikkaa ollut vuosikymmeniä ja he tekevät hyvin yksityiskohtaista erottelua tästä retoriikasta. Minä käyn vaan tekstiä läpi ja osoitan, että ok, tämä ja tämä asetelma siellä toistuu. Niin sattuu nyt olemaan niin, että meillä on jollain tavalla presidentinvaalit käynnissä ja sanoisin, että tätä hyvän ja pahan tavaraa näköjään näissä kirjoituksissa, blogeissa, puheissa viljellään kyllä niin paljon, että on todella kiusaus tehdä sitä kevääseen mennessä sitten kunnollinen tarkastelu. Mutta ne, jotka harrastavat tällaista hyvän ja pahan retoriikkaa, niin
heidän kannattaisi joskus muistaa, että tuo retoriikka on melko pirullinen asia. Että se joskus toimii ja joskus se ei toimi. Se nimittäin saattaa myös epäonnistua. Ja jotta retoriikka onnistuu, niin se vaatii kahta asiaa. Ensinnäkin kuulijoilla tulee olla valmis uskomus siihen asiaan. Eli puhujan pitää puhua sitä, mitä kuulija haluaa puhujan puhuvan. Ja toinen on se, että joitain faktoja siihen puheeseen pitää aina liittää. Ja niiden faktojen on vastattava niitä asioita, joita ihmiset näkevät ympäristössään ja omana aikanaan. No, minä en valta ottamatta esimerkkiä tästä ongelmastani yhdestä entisestä kollegastani, eli Mika Aaltolasta, joka oli aikoinaan Tampereella minun yliassistenttini, niin sekä siitä syystä että oman tematiikkani takia tietysti ehkä mielenkiintoinen, niin melko paljon tällä hetkellä kohdistuu häneen. Ja hänhän viljelee tietysti tässä Suomi-Venäjä-tematiikassa tätä ikiaikaisen Venäjä-paholaisen kuvaa. Ja hänhän esimerkiksi luettelee näitä vihakausia, vanha viha, iso viha, pikku viha, mitä niitä nyt olikaan 1500-luvulta tuonne 1700-luvun loppuun. Minä voisin lisätä siihen Suomen sodan vielä, johon hän nyt ei ole kylläkään viitannut, niin 1888-1889. Hän puhuu siitä asiasta ikään kuin todisteena siitä, että Venäjä on aina vainonnut Suomea ja suomalaisia. Ja näinhän me uskotaan. Tämähän on totta. Varmasti kaikkien kuulijoiden mielestä tämä on totta. Siinä on vaan se kummallinen piirre, että jos me mennään katsomaan sitä 1500, 600, 700-luvun historiaa aina Suomen sotaa asti, niin nehän eivät olleet sotia Venäjän ja Suomen välillä, vaan ne olivat sotia sanotaan Venäjän, Novgorodin, Venäjän, Moskovan, mikä siellä puolella olikaan, niin, ja Ruotsin välillä. Siis totta kai tässä nyt suomalaisten ja tämän alueen asema oli vähän onneton, eli taistelutantereeksihan niissä sodissa jouduttiin. Mutta käytännössähän se oli Ruotsi, joka eteni itäänpäin niin sanotuista ristiretkistä lähtien, pohjoisista ristiretkistä lähtien. Nehän oli Ruotsin etenemistä niin kuin Novgorodin suuntaan ja nimenomaan Karjalan suuntaan. Karjalahan oli itse asiassa näiden poliittisten ja uskonnollisten vainojen kohteena 1600-luvulle asti. Ja totta kai sieltä itäpuolelta sitten sekä Novgorod että Novgorodin liittolaisena karjalaiset sitten myös hyökkäsivät Suomen suuntaan. Ja aikoinaan jopa tuonne Ruotsiin asti Stiktuunaan hävitys esimerkiksi oli. Eli nehän oli tällaisia sotia, joissa ensinnäkään Suomea ei ollut olemassakaan niin kuin valtiona. Suomen kansalaisia tai ihmisiä oli, jotka olivat lähinnä heimoja. Että me luetaan, tai Aaltola lukee tätä historiaa niin kuin nykypäivän kartan valossa, huomaamatta sitä, että sehän oli ihan muuta touhua, mikä silloin oli. Että minä itse näin sen tällaisena taistelutanner-historiana, jossa nimenomaan tämä aktiviteettia on myös täältä niin kuin lännestä itään, eikä suinkaan ainoastaan idästä länteen. Ja mielenkiintoinen on juuri tämä karjalaisten rooli, jotka karjalaiset olivat kuitenkin Novgorodin liittolaisia. No tästä... eli ei sieltä idästä päin tullut pelkkiä venäläisiä ja kasakoita, vaan sieltä tuli myös karjalaisia. Mm. Minä itse olen karjalaistaustainen, niin tiedän sen tasan tarkkaan ja hyvin. Ja tämä siitä retoriikasta, että me voidaan tietysti viljellä tällaisia totuuksia, mutta
Oikeastaan se mielenkiintoinen kysymys onkin se, että miksi tämä Aaltolan julistama ikiaikainen viha on nimenomaan todeksi ymmärrettyä historiaa, niin, kun siinä ei ole totta puoliksikaan. Niin, tästähän kirjoittaa Mauno Koivistokin Venäjän ideassa, mutta kun meillä on vähän aikaa jäljellä, niin olisi tärkeää, että me ehdittäisiin puhua hiukan nyt tästä eturistiriitojen tunnistamisesta ja sitten nimenomaan näistä rauhanomaisista ratkaisuista, koska nythän näyttää siltä, että juuri ne on poissuljettu ja uskotaan, että väkivaltaiset ratkaisut, sotiminen ja asevarainen turvallisuus on ainoa vaihtoehto. Mitä sanot tähän? Tähän näin, että jos ajatellaan nyt Lähi-Itää tai ajatellaan jännitteitä Kiinassa ja tietenkin tätä Ukrainan sotaa, miten päästäisiin siihen, jos se on politiikan mahdollisuutta, että tunnustetaan eturistiriidat ja istutaan saman pöydän ääreen? Sitähän olet rauhantutkijana tehnyt. Joo. Ja sen lisäksi, että pyritään tunnistamaan eturistiriidat, niin pitäisi pyrkiä myös erottelemaan niitä toisistaan, koska ei kaikki eturistiriidat ole samanlaisia. Esimerkiksi tässä Kiinan tapauksessa Länsi-Kiina-asetelmassa on pitkälle kysymys kuitenkin taloudellisista kysymyksistä ja taloudellisesta kilpailusta. Ja sen kehittäminen tuonne sodan suuntaan on varsin mielipuolinen kehityskulku. Eli kyllähän talouden puolella tietysti kilpaillaan ja on kaiken näköistä välistä vetoa sun muuta, mutta sehän on talouselämän logiikkaa se. Ja tietysti voitaisiin ajatella, että ok, kilpaillaan talouspuolella taloudellisin keinoin, joka tarkoittaa myös kilpailua tuotteista ja tuotteiden kehityksestä ja tuotteisiin liittyvillä asioilla. Tämä on menossa sellaiseen suuntaan, jota ihmiset eivät ehkä tule ajatelleeksi. On kuitenkin kysymys melko lailla rauhanomaisesta maantieteellisestä alueesta, jossa niin kuin sodan lietsonta on kyllä enemmän kuin tarkoituksenmukainen teko, jonka voisi jättää myös tekemättä. Minulla on kansanopistotausta itselleni, en ole ylioppilas. Aikanaan kansanopistossa, kansankorkeakoulussa, niin tein ensimmäisen kirjallisen tutkielmani Formosan kriisistä 1957. Kirjoitin sen 17-vuotiaana vuonna 1963. Siitä lähtien se alue ja Kiina on kyllä ollut minulle kohtuullisen tarkka kiinnostuksen kohde, mutta tosiaan se, että mikä sitten olisi rauhantutkijoiden rooli tällaisessa, niin minusta rauhantutkijoiden pitäisi ja rauhanliikkeenkin tulisi kiinnittää huomiota nimenomaan näihin sotaa edeltäviin aikoihin, eturistiriitoihin ja niiden kehitykseen. Sitten kun sota syttyy, ja se pahenee tietysti yleensä koko ajan, niin sen jälkeen on vaikea keksiä enää rauhanomaisia ratkaisuja. Meillä oli joskus aikoinaan tuon Kambodžan kansanmurhan aikoihin oli tutkijapiirissä tämmöinen, ainakin Suomessa ehkä se oli kansainvälinen kampanja, jossa pyrittiin tutkijavoimin seuraamaan tapahtumia siellä. Jo hyvin varhaisessa vaiheessa havaittiin, että asiat oli menossa huonoon suuntaan. Minusta nyt tätä tarvittaisiin nimenomaan rauhantutkimuspuolella ja rauhanliikkeen puolella, että kiinnitettäisiin huomio enemmänkin näistä päivittäisistä tapahtumista tänne sotaa edeltäviin tapahtumiin ja seurattaisiin myös niitä kehityskulkuja, joissa sota ei ole vielä päässyt liikkeelle. Siellä voitaisiin jotakin tehdä. Mutta sitten on myöskin kyllä tietysti niin, että kaikki sodatkin päättyvät jossakin vaiheessa. Ja silloin kai tarvitaan sitä juuri, että tunnustetaan näitä erilaisia intressejä ja yritetään ymmärtää ja haetaan sitä diplomatian kautta olevaa ratkaisua, jota tietysti toivoisi tapahtuvan nyt tässä ajankohtaisessakin niin Lähi-idän kuin Ukrainan ja Venäjän välisessä tai Venäjän hyökkäyssodan ratkaisuissa. Rauha on mahdollista ainoastaan, jos
tunnustetaan ne eturistiriidat niin. Ja sovitellaan niitä. Ja sen lisäksi tyypillistä kansainvälistä maailmanpoliittista valtapeliä ollaan valmiita rajoittamaan. Ja se tarkoittaa sitä, että nimenomaan vahvimman ja vahvimpien pitää kyetä rajoittamaan tätä voimankäyttöä. Siitä ei ole kauhean paljon apua, jos valmiiksi sorretut ryhmät alistetaan ja vaaditaan, että teidän pitää olla hiljaa. Ei se sota ja sodat sillä tavalla lopu. Se loppuu sillä tavalla, että ne, joilla on sotilaallista voimaa ja valtaa, ne asettavat omalle vallankäytölleen rajoituksia. Ja sellaista on kuitenkin pystytty tekemään. Esimerkiksi Napoleonin sotien ja Waterloon jälkeen. Ei silloin tuhottu koko Ranskaa, vaan itse asiassa Ranskalle tuli melko tärkeä rooli eurooppalaisessa politiikassa melko pian sen jälkeen. Eli kyllä se on osattu ennenkin. No, rauhan tekeminen on kuitenkin vaikeampi kuin sodan estäminen. Kyllä, sopiminen on vaikeampaa, sotiminen helpompaa, mutta että se vaan johtaa umpikujaan. Kiitoksia. Joo. Vilho Harle, rauhantutkija, hänen 91 ilmestyneestä kirjastaan Hyvä, paha, ystävä, vihollinen on siis uusi painos, jossa hän on pohtinut nimenomaan juuri nyt näitä eturistiriitakysymyksiä identiteettipolitiikan sijaan, jotka liittyivät siihen viholliskuviin. Ja todella nyt on kysymys ihan oikeasta elävästä elämästä, jossa ihmisiä kuolee, kärsii ja ympäristökriisit ja muut vaatisivat enemmän yhteistyötä, eikö totta? Meidän pitää lopettaa tähän, mutta saat vielä sanoa jotain kirjamessuyleisölle. Kiitän haastattelijaa. No niin, kiitoksia teille.